Uskallako kokeilla laukassa kans yhden kerran? Kyllä se menee varmasti. Kato kun... Lähdetään innoissaan hyppää. Joo, mutta... Kyllä se menee, se ei sit missään myös sano, että hän jättäisi menemättä, mutta... Ja kyllä sä siellä pysyt. Ei voi niinku sen hevosen ammattitaito esteillä, näissä koulussa ei voi verrata missään nimessä siihen, että esteillä se menee vaan sen takia, että ratsastaja ohjaa sen, ja kuuluu mennä. Oi menee. Toivottavasti se näyttää paremmalta, kun mulla välillä horjahtelisi.